Jokainen suomalainen huuhtoo vuosittain juomavedellä 4,5 kiloa typpeä ja melkein kilon fosforia viemäriin. Kuivakäymälä mahdollistaa jätteisiin sitoutuneiden ravinteiden kierrätyksen täällä paikan päällä. Samalla säästyy vettä ja vesistöjen kuormitus pienenee. Näin vältetään myös vesivessojen yhteydessä tarvittavien kalliiden jätevesijärjestelmien hankinta. Me NatureBest-hankkeessa halusimme auttaa yrittäjien arkea ja tukea ekologisen kuivakäymälän käyttöä kasvavilla asiakasmäärillä. Eli mä oon Marianne Ruhanen ja Kolin Keitaan yrittäjä. Olen täällä nyt ollut 5 vuotta yrittäjänä kumppanini Joona Sarisalmen kanssa. Eli tää on majatalo ja aamiaismajoitus on meidän päätuote ja sitten on kesäkahvilatoimintaa, tilausravintolatoimintaa ja sitten kurssikeskus. Itse koen, että nämä tämmöiset ekologiset arvot on alun perinkin ollut tässä. Ihan nämä puitteet jo luo sen, että ne on meidän toiminnan keskiössä ja oikeastaan siihen se koko toiminta pohjautuukin. Että tämä Mattilan tila, jossa toimitaan, niin on siis tämmöinen hyvin perinteinen tila, jossa ei ole modernia puitteita, eli se jo määrittää tai rajaa aika paljon sitä, että miten me se toiminta järjestetään. Ja sitten toki semmoinen isompi kuva, että toimitaan kansallispuistossa, niin se on sitten yksi semmoinen, joka on lisänä siinä rajoittamassa, mutta myös niin kuin tuomassa mahdollisuuksia. Siis en itse koe, että se rajoittaa, vaan tuo nimenomaan semmoista sen toimintaa, mikä omasta mielestä on matkailun se tulevaisuus laajemminkin. Mä oon Sari Huhtanen Käymäläseura Huussi ry:stä. Täällä sinänsä käyttäjänäkökulmasta kuivakäymälät näyttää tosi hienolta ja on helppokäyttöisiä, eivätkä haise ja on siistejä. No aika monessa paikassa on valitettavasti siirrytty siihen vesivessajärjestelmään, että kyllä tämä mun mielestä on niinku aika harvinainen paikka sinänsä, että täällä on pelkästään vaan kuivakäymälöitä. Asiakkaat mun mielestä suhtautuu siihen oikeastaan koko ajan paremmin ja paremmin. Ensimmäisenä vuosina ihan selvästi niin ihmisillä oli vähän haasteita sen kanssa. Mutta mun mielestä se on niinku sidonnainen siihen just, että tämmöiset ympäristöarvot kasvaa, niin se ajatus siitä on selkeästi helpompi. Totta kai aina poikkeuksia on, mutta kyllä pääsääntöisesti se on ollut ihan ok kaikille. Järkeistäminen on varmaan se sana, mikä tässä olisi. Koska kun niitä on niitä simppeleitä ratkaisuja tuohonkin olisi, totta kai se vaatii vähän työtä, mutta sitä mä tästä toivoisin, että se olisi vähän helpompaa. Kohteessa on 2 kuivakäymälää, joissa on käytössä Biolan Populet-säiliöt. Säiliöitä oli 4 kappaletta, 2 käytössä ja 2 vaihtosäiliöitä tyhjänä vaihtoa varten. Virtsa erotellaan ja kuiva-aines kerätään säiliöön. Kiinteää käymäläjätettä tulee noin 1400 litraa vuodessa. Yrittäjän mukaan molemmat puolet tyhjennetään noin 6-7 kertaa vuodessa. Kohteessa käymälän takana oli epätasainen maaperä ja säiliöiden liikuttelu oli haastavaa. Kiinteä aines tyhjennettiin lapiolla jälkikompostoreihin, mikä oli tietenkin työlästä. Hankkeessa kohteeseen hankittiin 2 vaihtosäiliöitä ja 2 jälkikompostointiastiaa. Lisäksi suunniteltiin ja rakennettiin käymäläjätekippi auttamaan säiliöiden tyhjentämisessä. Huussin tausta tasoitettiin ja populetteihin tuotiin isommat renkaat siirtelyn helpottamiseksi. Nämä uudistukset on ollut ihan tosi tarpeellisia ja koetaan, että ne on todellakin helpottanut tätä Huussin tyhjennystyötä. Että etenkin, mitä isäntä tuossa sanoi, niin etenkin nämä isommat pyörät näissä Biolanin astioissa, niin se helpottaa sitä kuljetusta ja sitten tämä tasainen pohja on sitten toinen tosi tärkeä tekijä, ja muutenkin tässä on tilaa toimia, että tämä on nyt paljon isompi